Sinnekö se rontti nyt sitten sohvalle? No, köllis siellä. Mitäkäs sitä nytten, saatana? Tehdään tällainen juttu tähän näin. Näin ikkäästi ja... Jos sitä ihan... Mä yritin saada tällaisia juttuja pelaamaan alakerran ja yläkerran väliin, mutta ei jostain syystä löytänyt oikeeta vaihetta, saatana, moiseen hommaan. Tästäkin on joku edari, täytyy muuten tutkia, että mitäs tää nyt sitten tekee. Mahtaakos tämä nyt sitten ihan toimia? Mä en tiedä, mitä mä nyt tekisin tälle näin. Mä oon nyt miettinyt, että pitäskö se nyt, saatana? Tää kyllä vie niin vitusti tässä tilaa, en mä oikein tiedä, että kannattaako tällaisia putkijuttuja säilyttää. Nää on kyllä tosi luotettavaa. Ja kaiken lisäksi vielä kohtuu niin kuin hyvä kuvasia yksilöitä. Tässä on nyt kuulkaas ihmiset probleema, saatana, kun meillä on tollanen akku ja sitten meillä on tollanen akku ja sitten meillä on täällä tollanen akku ja tähän pitäisi saada valoakin tähän paikkaan. Sitten on yksi tällainen akku. Näitä täytyisi nyt ruveta mittailemaan, että mitkä näistä nyt on sitten ihan paskaa käteen. Sitten ne akut loppukin siihen. Tässä on nyt vähän heikosti asiat. Akkuja vain ei nyt sitten. Miksi tämäkään nyt vittu ei voi kääntyä? Ei oo akkuja tarpeeksi. Taas mittaamaan näitä. Nyt ihan tässä näin. Paljonkos täällä nyt sitten olisi? 11,6. 9,2 volttia. Ei vittu, kyllähän nää menetet. 0,2. 0,65. Ei mulla ole, kuulkaa ihmisen takkuja. 11,6. Tää on niinku ainoa sellainen järkevän tuntunen. 9,2 volttia. 9,2 volttia. Sitten on 2 volttia. 6,58. Näillä ei kyllä hirveet juhlia pidetä näillä. Missähän se laturikin menee? Mulla oli jossain laturi. Mä en nyt muista, missä se menee. Tossa. Missä tää on tää? Saatana. Johdon toinen pää. Laitetaan taas toi tonne. Siin se nyt on. Mitäs tässä nyt ruvettais lataamaan? No nää nyt, saatana. 9,27. Katsotaan, lähtisikö tää, saatana, 2,1 volttia tästä liikenteeseen. Missä meillä on muuten lussa ensinnäkään, kun ei tahdo nähdä. Onks toi nyt miinus? Tääkin nyt sitten vielä, kun ei näe, että... No, katsotaas tosta. Toi on samanlainen akku, lussa on tossa. Tää on nyt vähän ikävää, kun ei meillä on... Lähteeks tää lataantumaan? Täällä ensinnäkin pitäisi syttyä toi punainen valo.
tuolla ei tapahdu mitään. Kato taas toi miinus ja lussa. Lähteekö täällä? Täällä lähti lataantumaan, mutta täällä ei lähtenyt lataantumaan. Lataan sen nyt sitten olla siinä vähän aikaa. Jos se siitä vaikka virkistyisi. Mä en ole kyllä yhtään näet, mitkä on nyt aika pahasti kuoleentunut, niin en oo saanut niitä virkistymään. Tällaisia akkuja mä tarttisin, eli tää on 42 amperitunti, niin menee tollaset pienemmätkin, mutta vähän tällaista pykälää isompaa akkua kun löytyy. Miksei niitä pienempiäkin, mutta nää on jotenkin ollut tukusampia, nää systeemit. Joo. Sitten mulla olisi täällä tällaista, täytyy toi näyttö tosta jonnekin vittu kiikuttaa vielä liikaa tilaa. Sitten mulla on tällaisia vanhan liiton juttuja. Heitetään nää tonne roskikseen. Tällaisia vanhan liiton lamppuja. Täytyy melkein testata, että tää toimii. Tääkin on sellainen, kun tää on metallia täällä. Niin jos tää konkka nyt syystä taikka toisesta tässä rupeaa rähisemään, niin tää ei todennäköisesti sytytä tulipaloa, kun tässä on vielä tällainen suoja tässä päällä, niin kuin näette. Missäs meillä olisi tähän lamppu? Meillä on tällainen lamppu tähän. Näitä täytyy alkaa kulkaas nyt testailemaan. Saatasko me valoa tänne? Joku semmonen kunnollinen valo, työvalohan tänne pitäisi kyllä oikeasti saada, mutta ei sitten välttämättä studion aikana täällä päällä pidetä, mutta pitäisikään mun hyödyntää noita johtoja. Mä tiedän, vittu kun nekin on. Noi ei käytös enää ollenkaan noin johdot, noista ei ole missään. Noi on kaikki kylmiä piuhoja, että noit voisi periaatteessa hyödyntääkin. Mä en tiedä millä mä saisin nyhdettyä ne sitten siististi sieltä. Mä yritin repiä niitä kokonaan vittuun, mutta ei noin suostu lähteä silleen siististi, niin mä ajattelin, että olkoon sitten tuolla katossa kaikki. Tänään, kuulkaas ihmiset vuorossani, tällaista reipasta lamppujen testausta.